hyvää päivää. Tämän päivän uutisissa me olemme ei, anteeksi. Tämän päivän uutisissa tuo tankki on ollut törkeä. Ja lintu on ollut lintu. Ja vaunu on ehkä kuollut. Ja tuo klooni on varmasti kuollut. Ja tuo näyttää kuolleelta. Boba Fett? Boba Fett? Heitetään sut sarjalakpitti. If it flies, it... anteeksi. Mutta ylipäätään odotamme apua. Ja minä lähden tekemään päivä 10 Lego-uutisia.